Moikka moi! Katsotaan tälleen viikon pienellä viiveellä Project Uusitap-videon pariin. Ja täällä onkin jonkun verran tuotemuutoksia tapahtunut, muutama ihan tässä viikon parin sisällä. Ja aloitetaan näistä, mitkä on tässä ihan hollilla. Elikkäs vartalosuihke. Soilla Beautyn Fruit Medley, tää on 45 ml. Tämmönen aika kevyt vartalotuoksu, ei ole mitenkään pitkäkestoinen iholla tai vaatteissa. Ja tämän käyttöaste on tällä hetkellä tuossa oranssin merkin aika lailla just tuossa alareunassa. En ole tätä kovinkaan paljon nyt käytellyt, kun olen käyttänyt vaihtelun vuoksi vähän muita tuoksuja. Tämän seuraavan tuotteen käyttö on myös aika vähäistä, eli Avon True Color Glacier Lip Gloss sävyssä Clear. Ja se on nyt tuossa Avon sanan A ja V välistä tuo käyttöaste. Laitoin siihen tuommoiset merkinnät. Tuossa noin suunnilleen. Tosin sehän on sitten, kun ottaa tuon applikaattorin pois, niin sehän kohta sitten vaihtuu siinä. Mutta noin tuossa kohin suunnilleen. Sitten Lipsmakerin Foxy Apple huulivoide. Tämän näköinen. Ja tässä on vielä tuotetta jäljellä reippaasti. Kierryttelen tätä tästä näkyviin tuon verran. Eli on ihan reilusti vielä. Mielestäni tämä on pakkauskoko on paljon pienempi. Tai tuntuu ainakin siltä verrattuna vaikka johonkin Labellon huulivoiteeseen. Mutta on näillä sitten tietysti vähän korkeampi hintakin verrattuna just siihen Labelloon. Ja tässä on tämmönen herkullinen punaisen omenan tuoksu. Sitten otetaan tähän väliin näitä uudempia tuotteita. Saan vihdoinkin käytettyä aika paljon niitä mun matkakokoisia micellivesiä, joten nyt oli aika korkata sitten nyt täysikokoinen. Tämä on varmaan ostettu joskus viime vuoden puolella, olettaisin ainakin. Eli Garnierin Micellar Cleansing Water. Tämä on niin kuin sekaiholle, mutta myös sitten semmoiselle herkälle iholle tarkoitettu. Tekee ihosta mattapintaisen ja puhistaa ja puhdistaa. Ja käy kasvoille, silmille ja huulille. Ja tässä ei ole mitään tuoksua. Tämä on tosiaankin 400 ml pullo ja käyttöaste on tuon mustan viivan kohdalla. Ja näitä viivoja laitoin pitkin poikin tänne pulloa, koska tiedän, että ne kuluu kumminkin. Eli jos joku niistä vaikka säilyisikin. Sitten mun loppui se Tony Moulin Panda Stream Sherbet Putsari. Eli semmoinen voidemainen putsari. Niin otin toiseksi sitten Oriflamen Love Nature-sarjan Energizing Cleanser. Sopii kaikille ihotyypeille. Tässä on aprikoosia ja appelsiinia. Ja tätä on tosiaankin käyttänyt vasta pari kertaa, joten käyttöaste on tuolla yläreunassa, tuossa mustan viivan kohdalla. Tuo on kyllä nyt vähän alakanttiin, mutta no ei ehkä, on se aika lailla suht samassa, mutta tuo on vähän hitusen liian ylhäällä tämä viiva. Tämä on suunnilleen oikeassa kohtaa. Ja tämä on 125 ml putsari. Toisena putsarina yleensä aamukäytössä. Tämä on semmoinen, että tämä ei todennäköisesti puhdista edes niin kuin meikkejä iholta. On sen verran kevyt. Eli Avonin Planet Spa The Freshness Ritual with Himalayan Moringa puhdistusmousse 150 ml. Ja tästähän oli ne aiemmat merkinnät
kuluneet pois, joten nykyinen käyttöaste on vain merkittynä. Ja se on tuossa kohtaa. Ja tähän riittää varmasti vielä ehkä tuohon heinäkuun alkuviikoille. Ehkäpä. Sitten otetaan vähän vartalovoiteita. Tähän en saanut oikein käyttöasetta merkittyä, kun tätä voidetta oli purkissa vähän siellä sun täällä. Mutta Doven Clothing Ritual-sarjan vartalovoide. Tässä on lootuskukkauutetta ja riisimaitoa. Tässä on tosi hyvä semmoinen kukkaistuoksu. Ja tämä on 250 milliä. Ja tosiaankin tähän en saanut sitä merkintää laitettua. Kuin myös tässä ei ole merkintää. Eli tämä on Lykon kalenterista tullut Lea. Käsivoide, hyvin kevyt, nopeasti imeytyvä käsivoide. Sitten toisena käsivoiteena on The Body Shopin Almond. Tämä on käsi- ja tämmöinen niin kuin manikyyrivoide. Tämä on 100 milliä. Ja tätä on saanut kyllä kivasti. Täällä on tosin ilmaa välissä. Mutta veikkaan, että ainakin puolessa välissä on tää tuubio menossa. Tätä on käyttänyt puuvillahanskojen kanssa iltaisin. Sitten toisena vartalovoiteena on Body Shopia myöskin. British Rose Body Yogurt. Eli vähän tämmönen kevyempi vartalovoide. Tää on 200 millinen, eli täysikokoinen. Ja tämän verran on purkissa jäljellä, eli reilusti löytyy sitäkin. Ei ole varmaan ehkä kuin 1/4 varmaan käytetty. On tosi riittoisa ja mukava tämmönen kevyt vartalovoide kesäksi. Ja lisää vartalovoiteita. Tätä on itse asiassa käyttänyt käsivoiteenakin. Jos kädet on tuntunut tosi kuivalta, niin tämä on auttanut siihen. Eli Ritual Center, Ritual of Hammam Soul Uplifting Body Cream. Tässä on tuoretta eukalyptusta sekä onkohan tuo rosmariini. Eli tämä on tämä tumman sininen sarja, jos näin voi sanoa. Tässä on käyttöaste merkittynä ja se on suunnilleen tuossa kohtaa. Tämä on 70 millin tuubi, eli tämmöinen normaalia pienempi. Ihan reilu matkakokoinen. Sitten palataan taas kasvojen pariin. Mulla on tonerina Oriflamen Love Nature. Tämä on rasvoittuvalle öljyiselle iholle. Tässä on orgaanista teepuuta sekä sitten sitä limeä. Ja tämän käyttöaste on tuolla. Eli voisinpa sanoa, että on käytetty jo niin kuin yli puolet. Sitten Essentialta otin suht uuden tuotteen. Hello Good Stuff-sarja Milky Face Moisturizer. Tämä on rauhoittava ja kosteuttava. Tässä on turmericia. En tiedä, onko se sitten se... Tässä onko se semmoinen kellertävä. Vai mikä on turmeric. Mutta kumminkin tästä on yllättävän semmoinen makea tuoksu. Ja tämä itse asiassa sopii niin kuin meikkipohjaksi. Kyllä. Eli ideaalinen meikin alle. Ja tää on pieni 30 millin pakkaus, tää ei olekaan suuremmassa myynnissä, mutta käyttöaste on tuossa ihan etiketin rajamailla. Itse pakkaus on tämän näköinen. Sitten se huulikuorinta on Jeffree Starin Velour Lip Scrub. Ja tää oli se Lemon Sucker. Ja tää on varmasti tullut jo käyttöasteeltaan puoleen väliin. Voisin niin veikata. Mutta pohjaa ei vielä näy. Näen kyllä sormen varjon tuolla pohjassa, mutta pannu ei vielä paista. Jos tää nyt loppuisi tämän vuoden aikana, niin olisi hyvä.
Liian hyvä tulee kasvosuihkeena. Mulla oli aiemmin ainakin se Emma S. Ja joku muukin oli siinä välissä. Ja nyt on sitten taas Bodysoppia, vitamiini C-sarjan Energizing Face Mist. Ja tässä on tosi semmoinen sitruksinen tuoksu. On just tämmöinen niin kuin appelsiinin tyylinen tuoksu. Ja tämä on kanssa käyttöasteeltaan just tuossa etiketin reunassa. Sitten tämmöinen, ei nyt seerumi, vaan onkohan tämä seerumi, Skin Booster nimeltään, eli kosteuttaa ihoa. Kiksin jo lopetetusta sarjasta, eli Thirsty Skin Skin Booster. Tämän näköinen tämmöistä kirkasta jeliä. Ja sen käyttöaste merkinnä näkyy tuossa. Eli nyt ollaan about tuossa kohtaa menossa. Sitten viimeisenä on päivä- ja yövoide. Saturday Skin Waterfall Glacier Water Cream. Tää tuli silloin Boxy Charmista. Ja se näyttää tältä. Tää on tosi riittosa voide. Ei tarvitse paljon laittaa kasvoille. Tää muuten iho on tosi semmonen rasvaisen näköinen. Yövoiteena Avon True Ageless Overnight Gel, jossa on tämmösiä palluroita. Ja on huomannut sen, että nuo niin kuin kellertävät kultaiset pallot, ne hajoaa paljon paremmin mitä nuo kupariset pallurat. Ja yleensä ne kupariset pallurat saakin sitten pyyhkiä kasvoilta pois, kun ne ei hajoa. Tää on tosi tämmöstä gelimäistä tuotetta. Ja tuossa näkyviin sitten nuo palluraiset. Ja tätäkin on aika reippaasti vielä jäljellä. Tätäkään ei tarvitse iholle laittaa paljon. Mutta sellaisia kuulumisia tähän projektiin. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!